Meikkaamalla saat helposti suuremmat silmät. Silmiesi väriä voit korostaa myös valitsemalla vastavärin luomiväriksi. Pohjusta luomi vaalealla luomivärillä kulmaluulle asti. Tuo valoa silmän sisäkulmaan helmenvaalealla, voidemaisella luomivärillä ja sipaise sitä myös kulmaluulle. Yläluomi rajataan mustalla rajaustussilla. Rajaus tehdään keskeltä paksuksi, joka ohenee silmän sisä- ja ulkonurkkaan. Tummenna luomivako ruskealla luomivärillä ja häivytä se kevyesti ylös ja ulospäin. Lisää luomiväriä alaripsien alapuolelle, mutta vain ulkonurkkaan. Kajaalina käytetään luonnonvalkoista väriä, joka antaa vaikutelman suuremmasta silmästä. Taivuta myös ripset ja lisää runsaasti tuuheuttavaa ripsiväriä.